Sannes kertoo. Mä just kävin ensimmäisen vessakerran. Meillä on sipsejä ja irtokarkkeja kokista ja lisää vettä ja toista vettä jossain. Ja teippaa ja prookin löytyy. Ja sitten tuotiin jotain tekemistä. Me ollaan oltu tullut jo. Ja oota, mulla on vielä 3 minuuttia. 2 minuuttia aikaa. Tehdään vielä käy hakemaan asioita ja kaikkea. Koska mä en kertoa sitä meidän kommenteissa, että mulla on 5 minuuttia pitää olla vessassa. Ja saatana. Niin meillä meni oviki! Sitten me niinku, mulla on nää 1 vessakerta, tuolla on 2 kertaa tuolla Volvo mies kakkosella. Ja joo. Tämmönen, me mentiin semmonen nauruhaaste, niin tää patio on toisella puolella märkää, tästä se on vähän märkä. Pakko on ihan alushaaste, kun kastui, kun mä nauroin niin paljon, että mä sylkäsin vahingossa. Ei mitään naurannut. Sylkäsin omille. Kyllä mä nauroin. Ja sitten, joo. Me tässä mä oon kuvannut jotain klippejä, mutta ne kaikki on mennyt päin persi. Joo, nähdään seuraavassa klipissä, mikä tulee parin tunnin päästä. Eli siis huomenna vähän ennen 3 päästään pois täältä. Joo, moi. Joo, me ollaan nyt tehty tätä... Ootas. Me ollaan tehty tätä haastetta 4 tuntia. Ja 6 minuuttia. Mutta vähän ennen 3 huomenna me päästään tätä pois. Jee. Vittu täällä on kuuma ja me ei saa enää melkein tätä ovea auki, kun toi on niin tiukasti kiinni. Meillä on siis vettä tossa ja sitten... Siellä menee mies. Joo, nähdään seuraavassa klipissä. Voi joo, sulla on tähän kärkkaa. Mä syödä snackseja. Se maksoi 10 tuo auto. Älä saa tän aukasta koko ajan. Joo, vasta tiukkaa. Mä käyttänyt vasta 1 vessavuoron. Nyt ollaan vielä kaikki käyttämättä. Nyt se vasta tiukas. Me mennään ehkä hakemaan kohta pizzaa, niin mä menen tämän mun vuoro. Täällä on niinku jo tylsää. Me ollaan oltu vasta 4 tuntia täällä. Siinäkin oli yksi mennäsu. Moi. Nähdään seuraavassa klipissä. Mä mennään romurauluja. Volvo mies. Mersu mies. Olisitko mä hakeisin sun ladas? Mulla ei enää riitä salamavalo. Eikö? Tulee vähän akkua. Mä menen laittaa... Oota. Mä menen laittaa siksi aikaa oman kännykän lataa. Ja... Siinä menee mun vessavuorokin. No joo, nähdään sitten kun kännykkä on ladannut. Moro YouTube! Mä käytin just mun viimeisen vessavuoron. Ja käy hakemaan samalla näet. Ovi auki, please! Se on minä! Joo, siinä on Volvo-mies. Käytin just viimeisen vessavuoron ja otin noita. Mummo tuo kohta meille leipää. Joo, me ollaan, tässä on kello jo... On. 3. Ei siis... Niin. Oota, näytä. 2, 1, 4, 5. Mistä ei? Tuon verran. Tarkemmin. Tuon verran on kello. Joo, mä tehtiin lyhtyä mukaan, koska en mä tiedä. Ja... Joo, tähän tästä ulkona. Meillä on sitten vähän ahasta tänään. Mä mennään siis... Mä voisin tehdä jonkun keulavideo vaikka. Eihän mulla sitä hyvää pyörää. Voi vittu! Nähdään seuraavassa klipissä, mikä varmaan tulee yöllä. Moi! Mummo toi just meille
evästä. Täällä on nakkia. Fischua. Nakkia. Sitten on leipiä. Ja sitten on nakkia. Nakkia. Ja sitten meillä on vielä sitä kokista. Se on alkopaketti. Joo. Nähdään seuraavassa tilapäivityksessä. Joo. Voinko toi just äsken meille... Oota. Tämmösiä. Lentävä luuta. Toinen ja sitten tuolla vielä kaksi. Volvo mies. Mersu mies. Joo, moi. Tää on semmoista storytime videota ja kello on nyt 10 ja meillä on ihan saatanan tylsää. Se syö leipää. Vitu homo! Hei vittu! Älä nyt! Äijä rogi! I'm rude, honey, honey! Seuraava tilapäivitys jossain vaiheessa. No mä kuulun. Kattokaa. Tämä on tulevaisuus. Joo, tää on seuraava tilapäivitys. Vielä tässä kesäaikaa tulee semmoinen, että 24 tuntia trampalla. Ei siis Volvoon. Jota mä en jaksais kuvata. Mä kuvan tota hyvän makkuusta kivenäsvettä. Mikä maistuu miltä? Se tulee se seuraava 24 tuntia kahden viikon päästä. Laittakaa like tähän sitten, kun tämä video loppuu 10 minuutin päästä. 4 minuutin päästä. Joo, joo. Tää yöllä. Hitto on tylsää. Vittu on tylsää. Tää on semmonen paluu tulevaisuuteen. Ajaa vittu, ei sillä mitään. Nähdään seuraavassa klipissä. Ei, mulla tuli nauru ja mulla nyt. Ei vittu, vai kännissä. Ei sota. Ei vittu. Moikka YouTube. Mä oon täällä Volvon mies 22 kanssa. Me failattiin tää haaste. Vai mitä? Niin. Me mentiin keskellä yötä ulos, koska meillä on ihan saatanan tylsää. Keskellä iltaa. Mä lupaan, että joskus tulee vielä joku kunnon. Mä lupaan, että me failata tätä haastetta, mutta me oltiin siis niin kuin melkein koko... Me oltiin 12 tuntia täällä, vai mitä? No minä en tiedä monta tuntia. Me oltiin täällä, oota, 11 tuntia. Ja niinku... Tää vähän niinku harvittaa, mutta meillä oli kyllä tylsää. Mä menin uimaan. Joten, sori ettei tässä ole tullut hyvää videota. Moi. Valosaa siellä. Moikka kaikille. Jos tykkäsit, niin laittakaa like. Jos et tykkää, niin laittakaa peikku alas. Kommentoikaa, että mitä videoita mä voisin tehdä. Joo, se olisi Kepanolla 07 ja Volvo mies 22 täällä taas. Moi.